Me ollaan taas kuultu, että siellä on auottu päätä ihmisille eikä niitä uskota ja kaikkea muuta vastaavaa. Niin kyllä mä ihan oikeesti ollaan täällä paikalla ja kaveri pääsi tänne heittämään meikäläisille läppää ja ainakaan porukka on ihan tätä samaa jengiä. Mäkin on ihan oikea ihminen. Ja ihan siitä hyvästä, koska sua ei uskota, niin sä saat meidän muun TV-tarran, mutta sen lisäksi meidän Special Edition 2020-tarran, jota ei edes jaeta ihmisille. Mm. Onneksi olkoon. Sano mulle vähän tuosta sun tilanteesta siellä koulussa. Mikä siellä on oikein menossa? No tossa, kun tiesin, että pääsee assuille ja sitten kerroin kavereille siitä, niin pari tyyppi oli siellä, ei uskonut tälle, oli silleen, että toivottavasti sun Kiinan green screeni tulee nopeasti editoida sen kuvan, että on feikki juttu, että tälle. Ei ole kauheasti green screenejä tässä. Oletteko te green screeniä? Minä? Niin. Green screeniä. Joo, kaikki meistä green screeniä. Mä vihreä. Me ollaan tämmösiä vihreitä. Onko sä? Tottakaa. Joo. Puhutti kaksi näitä. Niin. Tuli todistettua ihan täysin green screenejä ja kaikki ne on jatkettua takana. Mutta ihan tavallisia ihmisiä mekin ollaan. Ja kyllä meille jutteleen saa tulla. Kyllä. Todellakin.